Hartsa leikki hiirellä. Ruskamummu menee tonne hiiren kanssa ja leikkii tuolla noin ehkä Hildankaa. Hartsa. Naamuun tuli vessahätä. Hartsa tässä. Ruskamummu. Hilda. Ei ku Hilla. Tämä on tämä Kremeon Hilla. Hartsa. Hartsa ja Hilla. Hartsa poa kuljettamaan. Hän on Livian vetämässä. Kuka on? Täältä tulee joku kaveri. Tuolta. Täältä tulee Hilda. Naamu puuhastelee tuolla omiansa. Ruskaa. Naamu leikkii tuolla. Ahaa, ruskaa on mennyt. On laatikkoa ja... Mummu kahvi